herätysliike tuli vihdoinkin tänne terassille. Mulla on pari minuuttia etuajassa. Näkyykö tää vielä ketään? Kassakoneet käy ja ihmiset höpisee. Mä en tiedä, en mä kyllä ainakaan ketään tuttuja vielä täältä hirveästi on bongailu. Kyllä täällä ihmisiä on tähän aikaan jo. Jonosena. Kieltämättä. Onks tossa joku sun tuttu? Toi jätkä, joka höpöttää tossa. Ota. Sitten Gretzky Väinö ja Mark Messier ja He mennään tohon. Täytyy sanoa, että 5 Stanley Cup-suorimusta. Pitäisikö mennä istuu siihen röykeästi? Tunnet sä hyvin? No kyllä mä sen pyysin tänne, kyllä mä uskon. Kurin, Kevin Lowe, Wayne Gretzkin kanssa samassa kentällisessä ja nyt sen jälkeen onkin sitten laidoilla pyörinyt enemmän kaunista naista mulla. Että. Aivan. Kato, Tiki, moro, mitä äijä? Hei, hienoa, että pääsit tulemaan meidän kanssa. Täytyy sanoa, että kyllähän teidän herätysliikkeen jätkien kanssakin on mukava olla tässä näin. Ja oli mukava olla nyt Latviassa kisoissa, MM-kisoissa, olin kommentaattorin tehtävinä siinä ja Kuri oli myöskin siellä totta kai, oli joukkueen general managerina, mitä teki? Niin siinä päästiin taas edistämään vanhoja muistoja, että oli oikein hyvät kisat ja täytyy sanoa, että ei ne lööpit yhtään paskaa siellä puhunut, että kyllähän siellä sikailta. Ihan varma. Miksi muuten nyt oot yksin täällä? No joo, että mä sain tekstiviestin, että tule tänne, että täällä pitäisi olla vanhoja NHL-sotaratsuja ja paikalla, mutta ilmeisesti porukka on taas tapansa mukaan tehnyt pientä jekkua ja harhauttanut mua, että niin haluaa olla samassa paikassa kuulemma, käyttäydyn aika sikamaisesti. En mä usko. Älä viitti. Hei, ketä sotaratsuja, siis ketä sun piti täällä tavata sitten, että? No joo, että mä tuossa itse asiassa lähdin itse katselemaan, että löytyisikö täältä ketään tuttuja, että mä nyt on ainakin ihan varma, että Jere Karalahti tulee tänne jossain vaiheessa, että. Joo, pitäis munkin käsittääkseni tulla kyllä. No, en mä oikein tiedä, oot sä nyt tullut väärään paikkaan, mutta muun muassa niin kaikki lätkäpelaajat lähti tuohon vieraiselle terassille. Että. Siis en tunne miestä. Eikö toi ole siis, olis mä nyt ihan väärässä, mutta siis mun mielestä toi on niinku Mika Salo. Hei Jutte. No, en mä tiedä. Sä oot varmaan huomannut, että mä oon tän terassin nopea juoja. No, vähän niin kuin formulassa, jos Toyota olisi kulkenut, niin mä olisin ollut todella nopea. Mutta ehkä tässä niinku munkin Toyota-uran niinku vähän tuhos se, että mä olisin halunnut tulla Toyota hiaseen siihen. Että. Jässä jauhaa ton, koska mä käyn ottaa menet kun bisset. Käy ottaa bisset. Tarjoilija! Tämän terassin varikkohenkilökunta pystyisi niinku toimittaa juomia nopeammin tähän mun eteen, niin kyllä mä pystyisin kiertämään niitä enemmänkin. Joo, kyllä toi Linnis yrittää tuossa parhaansa mukaan just tilata sulle. Mä katsoin, että sähän vedät aika hyvää tahtia tossa noin, mitä mä oon tossa kattonut. Teidän jätkiähän niinku kierrosajat on niinku ihan jotain toista luokkaa, että ootte niinku varmaan pari kerrosta jäljessä erot. Aivan varmasti ollaan, en mä nyt niinku sulle tässä mitenkään pärjätä. Hei Nykänen tossa lupailit tulevaansa ja vähän halveksivasti ehkä kutsu sua huonommaksi formulakuljettajaksi. Miten se tähän nyt? Joo, no mulla on ollut ainakin yksi F1 GB-voitto aika lähellä. En mä tiedä, kyllä se mun mielestä tässä laskee jo. Se on vähän niinku olympiavoitto. Aivan. Mut Mika, kattelin taas tossa äijän lasi. Se on taas tyhjä. Minkäs teet? No jos ei taas ala niinku palvelu pelaa paremmin tässä terassilla, niin mä hyvin nopeasti sutasen tuosta asfaltin rullille ja vaihdan terassiin. Haistakaa